tosta tulla kyllä toi... Taas tää sama, koko ajan tulee samoin. Tää on uskon säkään. Nyt tästä tulee Trip Mushrooms. Niin. Kosto tulee. Ruvetaanpas. No niin, lämmittely. No niin. Nyt mä veikkaan nää oikein. Viimeiseen mennä. Kaikki oikein, 7 oikein. Nyt tulee vihreä, mennään sinne. Ei vittu. Nyt ei ainakaan... Donkey Kong weakness. Liian leveä strength. Helppo blokata muita. Ei, yes. Hei, blokataan tää. Kulkaa. Mitä helvettiä? Mitä? Ne vaan yleensä ne hyppää, tietenkään ne vaan pitää vaan kävellä. Ne vaan niinku tuli siihen. Meikä vois mitään jolot. Tästä kato. Boing. Melkein hyvä taktiikka. Mitä vittuu? Kaikki vaan ehtitään. Melkein hyvä taktiikka. Nyt jos varjo kävelee pois tosta, niin mä kuolen. Ja... Hei, nyt blokataan. Hyvästi paskat. No mitä vittua? Se puskee tuolla mahallaan tänne. Tää pitäis sortua tän vitun sienen. Vireee, ikinä vireee, hyi vittu! Jees! Itseasiassa Peach tapatti sut ku tos, enkä minä. Aa, koska se Peach ponkas minun kumipäästä, näkää Luikin pään kumia, koska... No nyt se vihreä tuli, kun mä kuolin, voi jumalauta. Näitkö, siinä on aika hieno. Mie niinku hyppäsin varjon, mie tein sen hemmetin niinku Smash Brosissa, että hyppää toisen päästä. Sieltä... En kommentoi millään tavalla näin. Hän on vielä katkera minulle, koska pöllin hänen tähden, mutta sitten se antoi mulle sen jälkeen saunan takana. Jotain ihan muuta kuin turpaa. Vihtaa. Mitä hyvää. Se liittyy siihen Mario Party 4:n, siihen, että yhtäkkiä se ruutu pimeenestä. Hei, vasemmalle, oikealle. Menee huonekalut paskat. Aha, ykkönen. Yritti vielä päästä tähelle. Se muuten menee varmaan pölliin minulta. Hyvin toivottavasti. Älä varjo. Chance time. Oispa tullut. Oikeasti voi varjossa oikeasti pöllit minuut. Pitää nopea menettää rahaa. Keksikää keinoa, että mä pystyn menettää rahaa. No menet Bowseriin. Et päässyt. Eikä päässyt tähteekään. Oot rapejuun pois. Taas. Kukaan tulee näitä samoin. Mitä tää nyt on? Ois ollut kiva pelaa jotain muitakin minipelejä. Katsohan, että pitää nähdä variaatioita, mutta ei sitten nyt. Mikä tää nyt tuli ihan niitä skevailu. Ja tää on kyllä semmoinen, tässä rämpytyksen kruunu meille, kun se johtuu siitä, että Wario on niin läski, että se liukuu se lauta niinku. Skeba kyllä vissiin mennään kitaraan. Tai skoot, eikö se vaikka skootteri? No ei varmaan. Tai mistä minä tiedän. Mulla ohjaan ihan helvetin huonosta kädestä tällä hetkellä. Ei vittu! Tää on ihan huono idea tälleen. Anniin! Jäädään kohta jälkeen. Ei vittu, mulla on tosi huonosti tää ohjaa. No niin, ruvetaan sit yrittämään. Nyt mä rämpötän vasemmalla kädellä, miksi? Tää on ihan perseestä. Tätä ei voi voittaa! Nyt ihan vitu täysin! Mitä tarjolta? Hoi! Yes! Toi jäänyt, kun kaikki muut menee paljon pidemmälle. Hyi helvetti, mikä apskel. Tai joku... Hänen minulta, niin Luigi, hyi helvetti, mikä apskel. Ei kun Peach kaatui äsken sen. Itse asiassa meikin levetin haarojani silloin. No siis no siitähän ei nyt puhuta enempää. Se katsotaan. Niin mieluummin Luigi haaren levetys kuin Peach. No, itse asiassa kyllä. Aha. Vetäis vielä pari kierrosta. Vittu kun tulee rahaa. Päättyy hyvin kun oot sen. No niin nyt Wario. The faggot. Se pöllii minulta, koska mulla on enemmän rahaa, tai jos sekin haluaa maksaa sulle kalavelkoa, sit se pöllii sun, mutta mä oon ihan varma, että se pöllii minulta. No niin. Yes. Mä vähän vituttaa, kun mä pääsen itse pöllimään, kun mä jään jumiin tonne rosvosektorille. Mä pöllin Warjolta ton takasen vielä. Tosin nähtiin kyllä varmaan päin. Warjolla on muuten 3 tähteä. Ja muistakaa katsoa, että vielä on aikaa ennen kuin tulee 2 viimeistä kieroa, niin nyt ei saa enää muuttaa vetoja. Nyt ei saa enää muuttaa vetoja. Nyt se on sitten olla se, että sit menee mustalaisille rahat, jos nyt... Ne ketkä veikkas Rampe miestään, ne ketkä veikkas Nike Kuka Boy. Kuka vittu veikkas minua? No, jotkut varmaan veikkas jotain, koska Nikki on voittanut 3, niin ne ei tajua, että Mario Party logiikka on se, että 3. kerta ei toden sano. Todellakaan. Mikä tää on tää slotus? Tää pitää tässä onnekin yksin. Andy Pizza on muuten vissiin nyt tähän. Se on tää, tää on semmoinen minipeli, että ton pitää pitää striptease kaikille. 64 grafiikka. Vois sammuttaa tän konsolin. Vois heittää pois ikkunasta. Mut se pääsi nyt tohon tähän viereen. Se saa sen ensi vuoroon. Tuot voi ottaa joko yhden kolikon, Marion hatun, sieniä, eli huumeita, tai sitten
Tai sitten rummisarvi. Feilaa. Aha, mitä helvettiä? Sai 10 tästä. Tästä on muistakseni 10 taas. Aika vähän loppupeleissä. Siis on ihan kukkien päälle hyppimeestä saa 500 €. 500 € tulee ulos tuot koneesta. Vaan suoraan printtaa sieltä. Silppuna tosta aukosta. Tämmöset. It prints money. Se on printtausääni. Saa käyttää. Ei copyrightia. Jep. Meidän kun meidän pitää printtaa illalla tota noin papereita, niin... Mitä sit kuulee tommonen ääni, mä oon kyllä vituttamaan. Että printataan vähän papereita. Kato, meikin on täällä. No niin, tervetuloa kerhoon. Me pitäis olla automaattisesti samalla puolella. Pumper Pals. Kato, taas sama. Tää on ihan no... Tää on vissi nyt silleen, että kaikki tulee 2 kertaa. Joo. Tuoko payback? Kuuma bonbonbe. Bonbon. Voisi oikeastaan räjättää piitsin, koska se saa tähän seuraavaksi. Itseasiassa menettäisikö? Se menettää 15. Kokeillaanko? Kokeillaan. Me heitäis vaan kokaan tolle piitsille. Vittu aasta tää heitti. Kokaan vaan piitsille. Otan lämää. Aha! Vähän kuumattaa, kun mitäs käy. Kyllä se heittää kokaan. Aha, sä haluat varjo kuolee. Ei tuu onnistumaan. Hei! Haistat paska! Voi saatana, se lumuu tätä... No, aha! Kyllä tää kävi täällekin. Näistä tässä äsken niinku kunnon Luigi boy! Mulle heitettiin vissiin 2 kertaa koko paskan aikana. Tää on tässä joku kolmois, tää on tässä joku melodraama. Ei kyllä se ois saanu silti tähän. Siis se ois pitänyt menettää yli 50, et se ois... Ei ku... Se ois pitänyt... Menettää ku vitun 60, et se ois saanu tähtää. Katsotaan. Ei niin radikaalia. Oh, Bowserin, ei ku ei. Tää on muuten viimein, tähän on aika tiukka. Mulle tulee varmaan koli... Me ei kun saa sanoa yhtään tosta minipeli tähän, se on nimittäin ollut aika tiukka. Koska... Mulla on ojettu aika saman verran. Koska mie nimittäin kusinaan ei oissaan, mut me sain kyllä siin vitsin kalastuksessa 45, se oli kyllä aika brutaali. Niin siis, jos sä katsotaan sen massitähteen, niin sä kyllä voitat sen hyvin todennäköisesti. Mutta se on aika paha se, että minut hakattiin kyllä siinä helvetin siinä taas siinä lihamyllys. No siis mitä se periaatteessa, sehän on vaan yksi minipeli. Yksi minikin katsotaan niinku yhteensä ne. Joo, mut mehän... Mitä? Mitä helvettiä? Ei voi olla totta! Viimeisen vuoron! Tolle pitää kun nostaa hattu. Mitä vittua täällä tää tapahtuu? Pitäis rekordaa näyttää kaikille minun kavereille, ketkä annas valittaa, että mulla käy hyvä munki. No siis toi on... oli kyllä, mut toi oli kyllä no siis rampemies veti nyt kyllä. Sähän tulee vaan YouTubeen näkyy, ei sinänsä mukumiva. Kyllä sekin näkee, kun ei vittu taas täällä. Ei vittu, ei ikinä. Lyöppä sitä viereestä. Tajuat sieltä on. Siis mikä chance, että noit eri laatikoit tulee varmaan joku 5%. Voi voi. Oi saatana. Suoraan vielä yksi oikein, ei vois heittää mitään, että... Mun pitää käydä vaihtaa housut kohta. Ei vois tulla mitään semmoista, että heittää ykkösen vaan, se on niinku suora, no palkinto siinä. Oi saatana, paitsi jos tulee warplokki munkin vuorolla. Voi heille. Mikä se on? Aa, se on toi vaikka ylimmäisen. Ehkä, ei ookaan enää. Ei ku saattaa. Se on tää. En minä tiedä enää, mikä se on. Ihan selvästi tää. Se on aika erotavaa, kun kikkailee. Jees! Oho. Ekaa kertaa varmaan. Siellä lepää. Pienempänä, kun tää minipeli tulee, pitäis on semmonen modi, että pitää pata semmonen minipelisaari läpi, että voitat kaikki tän pelin pinnin. Tässä on niinku semmonen, että meni sikiöasentoon sit loput nurkkaa, kun... Kävi vaan vituttaa, kun tein aina. Niinku yks sana liikkuu, se on varmaan tää näin, sit on se vieressä oleva, kun on haista pääskää. Onks tää niinku vikakierros? On. Oi vittu. Oi vittu. Jos mä heitän ihan vitusti nopasta, niin mä saan 2 tähteä. Jos mä heitän nopasta yli jotain... Yli 5. Mä saan 2 tähteä. Niin saatko, sulla riittää. Kummalta pöli? Tää vähän pakkospöliin vartus. Mitä pitää tehdä? Taas käännetty nappuloja. Siis tää on tää, että pitää vaan hypätä tonne, kun musiikki loppuu. Okei. Okay. Tonne pääsee kyllä hyppää suoraan ilman noit, mut... No pääseekö? Pääsee. Se on vaikeampaa. Ihan sama. Mulla on niin iso jätkä, että helposti pääsee. Nyt lähti. Vittu, kuka sen sai? Yes. Mä vaan tipahin alas. Me vedettiin kunnon headputti toisiimme tossa päältä. Mä jäin vissiin niinku sun ja ton laatikon väliin tai niitä jotain. Periaatteessa jos se jäät minun ja laatikon väliin, sun olisi pitänyt osua ekana siihen laatikon. Siitä vaikka mä vissiin toimin sun korokkeen tos äsken. Sitten tulee koko ajan se vitsin. Mikä virka noin minisien illoin, kun tohon pääsee hyppää suoraan? Mutta ainakaan mielenkiintoista kyllä. Nyt pakko heittää hyvin. Nyt katsotaanpa. 1, 2, 3, 4, 5. Mä entäs 7. Okei sit. Mut no, nyt. Se oli toiveajattelu se. Mut nyt on aika... Nyt tästä tulee muuten aika helvetin tiukka.
Koska saattaa mennä vielä aika miten vaan periaatteessa. Koska periaatteessa Wario johtaa, jos se saa happenings tää, niin se voittaa tämän pakosta. Jos me saan kaikki tähet, minä voitan. Jos sä saat kaksi tähteä, sinä voitat, mutta nyt tulee vielä sulle Bowser. Ei tu. Tulee. Ei tosta lasketa ruudusta tähteä. Eiks lasketa? Ei mä pääsen siihen kysymysmerkki juttuun, mut mä en tiedä mitä se tekee. Sit saa vaan happeningi. No, jos saat kaksi happeningiä, sä voitit. Jos toi on sun toka happeningi, sä voitit. En mä tiedä oliks se. Koska me on mennyt yhden kerran polttaa perseen, oot sä mennyt polttaa perseensä? En. Mut sit Peach on käynyt polttaas kans vissiin kerran. Tästä tulee muuten ihan kaikille kolmelle. Tästä tulee ihan saakelin tiukkaa kyllä. Tätä niinku periaatteessa voi päättää yhtään vielä, en mie siis, aha. Koska nimittäin muista kans, että nää vaikuttaa kans minipelitähteen, että jos joku vetää tästä, jos vaikka komputterikin vetää ton väkäplantin, niin sit saa sen 500 euroa. Ei, mutta se niinku se, se minipelitähti on, että oot sä voittanut, eikä et paljon sä oot saanut rahaa. Ei, se on se, että paljon sä oot saanut rahaa. Okei, no sit sä voitit sen ihan varmasti. Mut jollain se laske sitä, että me menetin myös ihan helvetistä. No, mutta menetit about sen verran, kun mitä sä sait siinä yhdessä vitun kalastuspelissä. Ei, silloin sun hiukset maahan jo. Diskataan. Onneksi se tisseen se voi osua tohon noin. Voi se on jotenkin niin, tän grafiikkaisessa pelissä niitä jotenkin. Nyt muuten, teoriassa pitäis sussattaa selkeä. Tos lopussa on vetäis semmonen puuuu, sit vaan kuolee. Se on ollut hyvä, kuolee. Se on muuten aika hyvä, kun tulis Peachillä osuu toi hiukset maahan sit. Finish! Diskataan. You miss. Niin, tolla ei miss! Yhtäkkiä se onkin Wario. Yhtäkkiä. No se on aika varma, että Peach ei tainnut voittaa. Tällä kertaa. Paitsi, että nyt tulee joku extra chance time vuoro. Niin semmonen, että voittaja saa ihan kaiken. Nyt pitää mennä tommoseen helvetin. No mä saan tietenkin tän tämmösen, että pitää mennä tykittää hän älyttömän paljon. Sä oot joutu ehkä tuohon Bowserinkin jopa. Ei voi olla mahdollista. Haistakaa paskaa. No et voi päästä. Ois pitänyt heittää 14. No mie nyt, nyt saan kolikko tän 148, jolla ei nyt tuu joku. Yhtäkkiä tässä joku, että mikä tää on? Tää on, että pitää soittaa näitä helvetin soittimia oikein. Niin nää ihan vitun paskoa kontrolla. Se kuka on kapellimestari, se on kai sit vaikein. Guitar Hero 64. Aha, mie on kapellimestari, vähän tota voittanut. Kortsukteri ja play, okei. Okay. Siis mun pitää joku pistää sen mukaan, miten toi näyttää, että menee ylös tai alas tai. Ja sit nää yleensä heittää valmiiksi kaikkia paskaa niskaan. No, miksi tyhjiä, sä tulit ees kattomaan saattaa? Tyhjiä ES-tölkkejä lentää. Siis pitää nyt painaa milloin? Kui perse! Ei vielä, tää on esimerkki. Paskaa musaa. Ylös, oikee, tänne vaan. Pitää painaa ihan vitun mielestä. ES on nyt hyvä juomaa. Kepapia poskeen on vuoden alusta. Viimeinen sä, en keksi sanoja. Paitsi että rampe mies ottaa viulua. Paitsi Donkey Kong, katsokaa voitti. Me johdin aika hyvin. Aha. Itsehän painoin kaikki oikein, mutta en voittanut. Okei. Mun päälle heitty kertaakaan semmoista hammeria. Ei kun itseasiassa minunkaan. Mut minun mielestä Varion päälle heitettiin. No mikäs vittu siinä? Vario maksoi tolle yleisölle varmaan 10 000 etukäteen, se voittaa 10. No niin. Nyt luetaan nää vittu kunnon, mitä se tapahtuu. Joo. Kuka on sun supertähti? Tässä on kyllä aika jännät paikat. Katsotaan taas tähet. Oh shit. Satana Vario. Nolla täällä. Everybody's coins. Coins? Yllättävän paljon rahaa kaikille. 158. Nyt on kyllä. GameStar. Mulla on nolla. Joo. Luigi tulee ottaa tästä vähän isän kädestä. Kun se tokasi aika olisi ihan mukava. Jos sä voitat toisenkin tähän, niin sä venit mun ohi. Noin. Okei, mulla ei ole enää mahikseen. Paitsi jos sä saat tän. Niin, mutta siis jos tää on happeningin, niin tää nyt ei oo tulos mulle. Juu, elikkäs. Mä en enää toivo elämässä ikinä mitään. paljon mulla oli massia? No vittu enemmän kuin enemmän. Jees. Oisko mitään? Siis entäs on muuta vaihtoehtoa, että sä voitit pakosta? Oisko mitään? Jees! Tämä oli viimeinen Mario Party pelaa peli tulille. Mä en enää jaksa tän jälkeen näitä. No älä nyt. Leikkihän tää vaan on. Toivottavasti ette näitä lisää. Ei saatana, tää on niinku ihan sama mitä tässä tekee. Sulla on nolla tähteä, et sä voitat koko paskana. Armon palat tulee hyvää osoitteeseen. Tää oli kyllä oikeesti viimeinen kerta, kun pelataan näitä. Tämä oli kyllä Luigin masina huoneessa, Luigi. Tässä katsotaan mahtavat kons. Vittu kotikenttä etu, tää on ihan saatana. Niin. Tää oli sovittu. Vaikka ostua. Ne ovet meni mullehan päin persettä, niin siinä on. Hyvä grafiikkainen Luigi, tight ass. Siinä katselee, että
Aha. Aha, juu, elikäs. Kattuu upskirttiin. No mutta että se on nyt sitten semmoinen juttu, että kyllä se sitten pääntyi, että 0-3 Suomi voitti, työmies. You are the superstar. Katsotaanpas näitä näin. Näytetään sitten näitä grafiikoita. Joo, näytetään. Oh yes! Oh no! Sieltäkin facepalmata. Detailed results start. Nyt katsotaas. 3-3-2-0, eli Luigi, Nike Boy wins, Wario, the karvainen poika, Boomettille toisena, Runpe Donkey Kong 2 ja 0 Pitch. Siis on niinku number of coins, mitä siis niinku lopuks oli ton verran, hei ton verran tuli minipeleistä, sä saat niinku tuplamäärän verrattu muihin. Sitten paljon oli koko ajan. Niinku, tää oli niinku ihan kokonaisuudessaan. Okei. Okay. Sulla on 107. Joo. 14, 18, 14, 21. Missä vaiheessa menit kahteen? No se oli kai sit se, että me onnistuin 2 kertaa polttaa perseeni siinä ihme, jutussa. Koska me ei ainakaan mennyt yhteen semmoseen, että tota noin piti vaihtaa niin. Mä olin meni semmoseen. 2 time. Ja molemmille kerran annoin iteltäni rahaa. Kuka ei mennyt Bowseriin? Kaikissa muissa kyllä meni Bowseriin. Kaikki meni sinne Bowserille. Ja piitsotti kyllä pari erikoiskierros vielä. Niin kaksi ekstraa, minun olisi pitänyt laskea kyllä piitsille. 2 kertaa Bowserin kuljetaan takseen tänne näin. No se on siinä. No kiitos silti. Kyllä tuntuu pahalta, ei saatana. Mutta että kyllä aina kätellä pitää. Mutta ei se kyllä silti, että vaikka nyt kävi näin. Nyt sitä starttia nyt äkkiä. Paina nyt sitä. Kävi. Tämä tulee vielä myöhemmin illalla, niin tässä on semmoinen juttu, että kaikista videot, missä me on marjapeltu, mikä vaan häviää Rampen kanavaa, tulee semmoinen kunnon vitsit. Photoshop, että mä voitin ne kaikki oikein. Niin siinä loppuun tulee semmoinen mahtava peintille piirretty, että tähti laskeutuu sun yläpuolelle. Minä voitin, lukee käpsille. Pue Sakarille villapait. Nyt on Donkey Kongille tähti. Voitit pelin. Mutta se on siinä. Ja siinä Jumala, on sitten vielä kehtää olla tämäkin tässä. Nyt loppu! Älä mitään Luigi! Luigi säätelee ovia! Nyt loppu tätä! Mutta tota noin,